Taas lounasaika. Työpaikkaruokala tökkii ja jääkaappi on tyhjänä. Me haluamme tarjota uudenlaisen palvelun, jossa tilaat helposti ja vaivattomasti terveellistä lähiruokaa suoraan kotiisi tai työpaikallesi. Kaikki annokset on tehty lähituottajien puhtaista raaka-aineista ja annoksen mukana tulee resepti, jonka avulla voit elää tämän herkullisen ruokailmyksen uudelleen. Käy vaikka paikallisessa kauppahallissa. Local Food Lunch at your service.